Ollaan ravintola Kellohallissa sisätiloissa tällä kertaa. Ja meillä on vieraana Sasu Laukkonen, ravintola Chef & Sommelierin omistaja keittiömestari. Mun mielestä ainakin yksi kiinnostavampia tämän hetken niin suomalaisen ruokakulttuurin eteenpäin viejiin. Niin mä kelasin, että me tänään keskitytään periaatteessa 2 raaka-aineeseen, mutta me tarvitaan siihen väliin James Bond, että se homma toimii. Eli meidän 007 olkoon nyt sit käsin tehty pastis Etelä-Ranskasta, näitä tekijöitä on 2 jäljellä. Ja kun sä käytät sitä ruoanlaitossa, niin se herättää niitä niin kuin merenmakuja. Yhtäkkiä oli vaan niin kauhean curious, että miksi purjon vihreitä ei käytetä. Että miksi jengi heittää sen menee. Ja sit mä rupesin tajua, että tämähän on niinku 2 kerroksessa ja siellä on välissä se kitkerä, se materiaali. Sit mä olin utelias ja mä rupesin testailemaan. Ja mä näin jonkun japsikeittäjän, joka käytti sitä niin, että se vaan niinku tavallaan avasi sen ja pyyhki sieltä sisältä sen matskun pois ja sit lähti siitä. Ja mä huomasin, että mitä enemmän sä teet sitä, niin se alkaa tavallaan muistuttaa merilevää jo, miltä se näyttää. Ja sit kun sä käytät tuota pastista, niin se rupeaa vielä maistuu merilevälle. Näitä ei tarvitse kuin käydä täällä periaatteessa, koska nämä vaaleet osataan sä syöt salaatissa vaikka niin, sellaisena. Ja sit mennään jääveteen. Heippa. Ja viileeks vaan niin nopeasti kuin mahdollista. Kas näin. Mä erottelen tästä nämä kerrokset, koska ne erottuu ihan näin. Niin sen jälkeen sä voit alkaa availemaan tätä ihan sillä lailla, että sä vedät vaan sormen tonne väliin. Ja niin kuin näkyy, täällä on yksi semmonen kerros, joka on ihan erilainen kuin tää muu, jolloin mä teen näin. Ja tää toistetaan niin monta pakettia kuin sä haluat tehdä. Tästähän voi tehdä alkuruoan, pääruoan, miten vaan. Yhtä lailla ton voi avata ja sit siitä pitkiä suikaleita ja vaikka kinkivääriä ja näin edespäin tehdä salaatia. Tipat agenttia, samoin tonne. Pyöräyttää ne tuossa pastiksessa. Tietysti ujo suola fisuihin. Sen jälkeen ainoa mitä tarvii tehdä on lähteä duunaan paketti. Sitten me vedetään kuumalle pannulle ihan tippa öljyä ja toi siihen. Hiilostetaan ikään kuin sen öljyn päällä toinen ja heitetään uuniin toinen. Mä sanoisin, että ehkä 3 minsaa, jos on 180 astetta. Se riittää. Ja idis olisi vähän silleen a la plancha, eikä niin, että se on niinku suomalaisittain paistettu. Et ei tarvii niin paljon rasvaa ja muuta. Tuoksut on yleensä aika hyvät. Siinä tuoksuu joku, mikä ei yleensä ole paistinpannussa. No niin me huomataan, toi alkaa kypsyä tuolta sisältä. Nyt kun tää paketti on käännetty pannulla niin, että sä näit, että se alkaa kypsyä tuolta puolelta, niin pannu pois edeltä. Yleensä se kotikokin kaikista se pahin miksi on se, että sä jaat katsoa, että milloin se on. Ja sit siitä tarjolla, niin se on jo reippaasti yli. Mieluummin ali kuin yli. Tää on todella sellainen kostea, nätti. Meillä on ollut uunissa kans 3 minuuttia jotain ulos. Kun 2 eri valmistusmenetelmää, myöskin 2 eri makua. Vähän paahtuneempi ja sitten taas se todella hienostunut maku. Ai. Purjo päästä varpaisiin ja vähän ahventa. Kiitos. Olkaa hyvä. Mahtavaa, maistaa. Siinä on aika tautinen maku.